Siellä pitäisi olla kupla. Pitäisi vissiin käynnistää. Oi perkele. Käynnistetään kun löydetään. On täällä Hirlan korvessa keväällä sieniä kasvaa, niin täytyy kuplat laittaa käyntiin. On tuolla on se todistettavasti peili näkyy. Kyllä se siellä on. Täältä rupeaa perkele löytyy. Se on aina tuo sama mies tuon lapion varressa. Lapiominen käy kuin ammattimieheltä. Varkinen fiskarsi on moottoriurheilussa hyväksi havaittu. Jaha, jos yhtyis talakoisiin. Miten sinne pääsee, saata? Täällä nujaakkaa käy. Joo. Akun asennusta. Jymyykin se. Tuukohan tuo akku. Kevät huoltoa. Reilumpi akku. Oh, jarrat niin kova, että siitä ei läpi. Uusi auto, niin se voi olla. Vähän tää on niinku tämmösen viljoisen näköinen tää auto. Oh. Tuulisi on pikkusen huurussa, mutta lunta vähän kertynyt siihen päälle. Mutta tää on melkein uusi auto, eihän täällä jumalta ajettukaan mitään. Lähes ruosteet. Lähes ruosteet. Eikä se ollut tuo musta home kaikista terveellisin? Saatana hämähäkkikin on lähtenyt talaviksi muualle muuttanut. Kiristu. Mitä onko sinun vika? Meillä on jätkä mennä lattiasta läpi. Ei voi olla mahdollista. Pumppa, pumppa. Kaasu jää myös pois ja jarrukki on. Joo. Mikähän se käy? Rätti laitettu lukkoon viimeksi kun ajettu. Vittu kun metri lunta täällä. Ei lupaa, ei lukkoon. Mikähän jäi lähtenä? Pientä semmoista. Onkohan täällä pentsä? Onhan tuossa vähän lunta päällä kertynyt. Kyllä tässä on varmaan kahden talven lumeet päällä. Oletko sä varma, että tää on oikea kupla? Tähän vaikka ainakin kävi. Joo joo. Kaivamaan moottoriluuhunkin esille. Ei kai. Vittu nyt uppossa. Ei jumala. Tää saadaan kohta vaikka rungon poikki. Pensa.
kesä ollaan. Haiseeko sä tässä bensaa yhtään? Eipä haise nenää ainakaan. Se ei tuolta lumihangi... haise. Noin syvä lumihangialta se ei ihan heti tuu tänne siellä. Vaan tuolla puimurikin. Kuulekaa! Mä sanon, että kun se löytää, niin kyllä se käyntiin lähtee. Savua ei näy. Saata. Jumalauta käy nätistä. Savu tulee vähän myöhemmin. Aja pois se sit. Kytki on jumissa. Haisee pakokaas. Kyllä sieltä kohta lakaa tulee lumihangista höyry. Tää täällä sisällä ainakin. Nyt on lakaa tulemaan jo sapu. Koirakin meni auton katolla. Ei muuten kuin pari lapio isku, että saa ylös. Kyllä sieltä savu tulee. Oho. Oho. Sahaa tuo, kun on tuo kytkin jämähtänyt. Onneksi nesteet ei ole jäässä. Niin. No se, kato. Jumissa on kytki, perkele. Tässä on vittu teille kylmäkäynnistystä, saatana. No ei muuta kuin lapiot heilumaan. Joko tuli höyrypakkas koneen. Ei se vielä yleti ylös. Se on jymyistuu päin. Nyt täytyy osallistua taloon. Kuu ajoo tuolla lava-autolla seuraa. Kauhee savu nousee sieltä. Tässä on positiivista, että tää syttyy palaamaan, niin varmaan sammuu. Tämä on eturin vaja. Ehkä et ihan tyhjä. Täällä haisee semmonen pari vuotta vanha huonosti palannut peli. Ainakin 2008 liikkunut tuo himoksen tarve. Helma. Varmaan haittuva valo.
se nokassa oli. Näinpä se oli tässä tää on. OSP, Keski-Suomen postifan. Keski-Suomen puhe. Keski-Suomen puhe. Kyllä, täältähän löytyy auto. Tää on sitten se K18 kohta. Täällä pumpata. Jätkä vetelee vaan yhdelläkään. Tällä jää puoli kinoa.
Tää rupee nousemaan. Kyllä nousi. Maatiin suvi se piha. Hei, kato, kun auto. Onneksi ei lunta kuin 1000 kiloa katoa. Niin. Onneksi ei tule kuumakaan. Kuinkahan paljon kuplaa jää tonne hankeen? Ei kun käytiin lähti vaan. Vähän olevan lumikuormaa. Ja alkava ammukaamia. Kuuluu tähän vuosmalliin. No tehuja. Nyt se lähti kytkin. Savusta päätelee tehoja on.
Niitä kun tilasin siinä sen tuo. Perkele, tää on liukas. Se on helvetin liukas. Pumppa, pumppa. Oho. Tuotahan joku vois sanoa jo ruosten vaurioks, mutta... Olisiko siinä vähän sen? Mä en vaan huomannut. Ainakaan tää akkua laittaa sinne. Ei siinä, se on vaan... Näyttää vaan tälleen kevät auringon alla. Niin... Sulla on kompura, kun ajaa tuonne pihaan. Mutta tekniikka toimii. Tykyy peli. Joo. Ei renkaan potkii. Kaikkia perkeleitä niitä liikkuu tänä maantiellä ihmisten kiusana.